Metsä Board on ekologisiin ensikuitukartonkeihin keskittynyt yhtiö, jonka tuotteita käytetään pääosin elintarvike- ja kuluttajatuotepakkauksissa. Kartonkin valmistus on teollista toimintaa, jossa koneet ja laitteet ovat toiminnan keskiössä. Koneturvallisuus on yksi keskeisistä kehityskohteistamme. Metsä Board kehittää määrätietoisesti turvallista työympäristöä. Fokuksemme on ennakoivassa turvallisuustyössä, johon kaikki työntekijämme ovat sitoutuneet. Metsä Boardilla on useita kokonaisturvallisuuteen tähtääviä kehityshankkeita, joista koneturvallisuus on yksi iso kokonaisuus. Metsä Board päätyy tekemään Etteplanin avulla koneturvallisuusriskien kartoituksen, jossa Etteplan selvittää koneturvallisuudessa olevat kehittämiskohteet ja laatii niihin ratkaisuehdotukset. Saimme konkreettisia parannusehdotuksia, joilla voimme edelleen kehittää koneiden turvallisuutta laitoksissamme. Yhteistyö Etteplanin asiantuntijoiden kanssa on auttanut meitä parantamaan laitostemme koneturvallisuutta entisestään. Etteplanilla on osaamista ja ammattitaitoa koneturvallisuuden vaatimuksista. Työhön käytetty Safety Concept-työkalu on johdonmukainen menetelmä riskien kartoittamiseen ja ratkaisuehdotusten esiin tuomiseen. Metsä Board jatkaa tehtaiden koneturvallisuuden kehittämistä yhteistyössä Etteplanin kanssa Safety Concept-työkalun avulla.